Fluttershy, miksi sinulla on Applejackin hattu? Ei minulla ole hattua. Totta kai sinulla on. Se on sinun päässäsi. Olen vaihtanut Twilight, mutta päässäni ei ole mitään. Onko tämä peli? Sinä tiedät mikä tämä on. Applejackin hattu. Eli sinä myönnät, että otin tämän juuri päästäsi? Minulla ei ole mitään päässäni. Se on sinun kaviossasi. Onko kukaan nähnyt minun hattuani? Tässä Applejack. Tuo ei ole minun. Se on Fluttershin päässä. Minulla ei ole hattua. Voi Celestian tähden. Jos tämä ei ole sinun hattu, kenen se on? Yritän etsiä omani. Voisinpa auttaa. Hei, yritätte tehdä minut hulluksi. Ota se takaisin, Fluttershy. Hei, hattuni on Fluttershyn päässä. Ei minulla ole hattua. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Hyvää päivän jatkoa. Nähdään, Applejack. Pidätkö hattustani?